Terve! Taas ollaan tallissa. Auto on pihalla ja just kun sain auton pihalle, niin alkoi sattaa vettä. Luonnollisesti piti laittaa peitto siihen päälle, niin ei ainakaan kastu ihan läpimäräksi. Mulla ei tosiaan ole siinä kuskin oven kohdalla nyt ollenkaan mitään muovia etees, että sinne vesi pääsee sisälle, niin laitoin siihen peiton nyt sitten päälle. Eiköhän se sillä mene. Mutta tällä kertaa tosiaan tarkoitus oli saattaa nuo ovet hiontapohjamaaliin asti, joten voi tulla pitkä video, jos minä nyt tässä kuvailen kaikki vaiheet, mitä niiden kanssa pitää tehdä. Mutta eipä siinä, lähdetäänpä tekemään noita ovia nyt seuraavaksi sitten. Vaihto-ovet olen käynyt tosiaan läpi, sillä minun pikku hiekkapuhaltimella kaikki nuo ruostekohat on käynyt läpi ja nuo pitää nyt alkaa hiomaan ja tasoittelemaan. Siltä voi olla, että sieltä löytyy vielä jonkun verran ruostetta, mutta ei se ihan hirveästi ole. Ja varmasti parempi aihio alkaa tekemään kunnon ovet nuista kuin että niistä meikäläisen kauheassa pakkelissa olevista ovista. Golfin alkuperäinen vänkärin takaovi on tosi hyvässä kunnossa, siinä ei oikeastaan ole juuri mitään, niin on sen hionutkin tämän pinnan jo tästä ja vähän pitää tarkkoa tältä puolelta varmaan ja mitään suurempia koloja minä siinä edes nähnyt. No sitten tämä lunkku, niin tämä on huomattavasti paremmassa kunnossa kuin se minun oma, joka oli tästä näin ihan ruosteessa ja täältä ihan ruosteessa. Sitten näistä kilven kiinnitysreijistä niin oli mennyt ruoste tuonne toiselle puolelle asti. Vaikkakin tässä nyt vähän jotakin möykkyä on tuossa ja itse asiassa toisellakin puolella taisi olla samanlainen, just tuossa huomasin tuolla. En tiedä, onko itse kolhinut vai mihinkä on kolhittu tuo. Aika kummallisesti on kolhittu. Mutta nuo nyt pystyy pakkelilla melko varmasti aika hyvin tasoittamaan tuohon. Takalasin pyyhkimen me otan pois, eli tuo otetaan tuosta pois tuo möykky ja pannaan sinne peltilätkä taakse, tai taakse, kun tuonne vaan tuohon tilalle. Se pitää alkaa samalla tekemään sen jälkeen, kun tämän saa nyt purettua ensiksi. Ja takaikkunan tosiaan otan kanssa tästä irti, koska tämähän ei käy meikäläiselle, kun mulla on ne reijät, mihin tulee spoileri kiinni. Ja muutenkin se on hyvä käyttää pois, koska täällä on jo tuo tiiviste vähän rikki tuolta, niin sen tietää, että se alkaa sieltä ruostumaan. Mutta mä alan nyt purkaan tuon ja vettän tuon lasin tuosta pois ja katsotaan sitten, jatketaanko me alan tätä värkkäämään. Lasi on irrotettu nyt pois ja olipa homma ottaa pois, kun sitä oli hankala, kun se heilu koko ajan tuo, kun sitä veti tuota lankaa. Tulee meni pari kertaa poikkikin tuo lanka. Mutta mulla on tässä tämmönen reikäpora, niin tämä on aika lailla just sopivan kokoinen tuohon. Mie en vaan tiedä, että millä me saan siihen sitten semmoisen sopivan kokoisen reijän takaisin. Mutta täällä on tätä tiiviste juttua vielä jäljellä jonkun verran, niin me ajattelin, että tuli tilattua tämmönen halpa, mikä tämä nyt on, hioma kone paineilmalle, sormihioma koneekko tuo nyt on, niin mä ajattelin käydä nyt nuo vielä pois, nuo kaikki yrittäisi saada kaikki nämä tiivisteet nyt pois, kun siihen maali kuitenkin tulee päälle. Ja löytyi se perinteinen ruosteen alkukohta täältäkin, eli siitä on itselläkin lähtenyt ja mitä, että onko se tuo pyyhkijän sulka, mikä tulee tähän, että se tekee sen, vai mikä sen tekee. Tuossa on tosiaan kyllä tuo pistehitsin paikkakin, että miksi se tuosta lähtee aina tuo ruostuminen näissä. Mutta ei siinä, minä laitan nyt tuon kopron kuvaamaan, niin saadaan vähän timelapseja tästä hommasta sitten.
väliaikaraporttia. Takaluukku on periaatteessa valmis. Ei tullut oikein hyvä. Yritin tehdä mahdollisimman hienosti, mutta ei onnistunut. Palo läpi aika lailla ja sitten mulla oli se magneetti tässä, mikä piti tätä päällä, niin se häiritsee niin paljon hitsuutusta, että ennen kuin muistin taas, että miksikä se ei tahtonut pallaa, niin se magneettihan se oli. Mutta joku milli verran pakkelia siihen pitää laittaa, niin ei sinänsä paha. Ja se on kuopala nyt, niin aina se on parempi, kun se on kuopala, kuin että se on pullistuneen. Sitten nämä ovekki, niin minä kerkesin jo hioa. Ja ei tullut mitään ihmeellisiä yllätyksiä muuta kuin, että tuo ovi, niin se on varmaan jossakin vaiheessa ainakin tuo yläosa maalattu, koska siinä on tuommoinen välipohjamaalikerros ja tuossa on itse asiassa pakkeliakin näkyy vähän se. Periaatteessa tämä puoli nyt on rikottu, niin näissä nyt on tarkkomista vaan ja sitten toinen puoli karhentaa ja semmoista. Mutta kello alkaa olla jo niin paljon, että täytyy tältä päivältä lopettaa ja jatkaa sitten taas joku toinen päivä. Ovet on nyt siinä kunnossa, että niitä voisi alkaa periaatteessa paklaamaan, mutta minä nyt teen näihin vielä semmoisen jutun, että kun näissä on tätä ruostekohtia ollut, eli niin tavallaan nämä ruostekohdat nyt ainakin, niin mikä on fosforihapolla läpi, että se tavallaan pysäyttäisi nyt tuon ruostumisen ainakin tuolta. Täällä näkyy itse asiassa tuolla niin semmoisia ruostekohtiakin jopa, nyt kun sitä pesi tavallaan tämän vielä tuolla. Me pyyhin ihan veellä tämän nyt ja me varmaan ennen pakkelointia vielä kenties pyyhin tuolla rasvanpoistolla. Tai no, me käy nyt se vielä rasvanpoistolla läpi nämä kohdat, mihinkä me laitan sitä fosforihappoa ja sen jälkeen me lyön niihin sen fosforihapon ja sitten sen jälkeen alaa vasta paklaamaan. Eli me annan sen fosforihapon nyt kuivaa tuohon. Mie en tiedä missä mulla on. Mulla on ainakin laimeata 10% seosta, mutta mitä Jan laittaa vähän voimakkaampaa seosta tuohon, niin niistä tulisi ehkä hyvä. Mutta sitten jatketaan taas paklaamisella. No niin, fosforihappo on laitettu ja se nyt saapi tuossa jonkun aikaa vaikuttaa, minä varmaan sen pyyhkäsen pois tuosta. Ja minä tulinkin toiseen ajatuksiin, minä en laitakaan puhtaalle pellille pakkelia, vaan minä veän nuihin nytten epoksin, eli sen RM40, ja itse asiassa sen ohjeessa suositeltiinkin, että puhtaan pellin fosfatointi olisi suotavaa, koska se parantaa sitä maalin kiinnittyvyyttä. Niin minä maalaan nyt seuraavaksi sillä RM40 nämä puhtaat pellit, mitä tässä on, tai nuo kohdat, ja sen jälkeen vasta alan kittaileen, koska minä en halua laittaa puhtaalle pellille pakkelia. Minusta se ei oikein ole niinkö hyvä. Mäkin on taas tämmöinen kaksijakoinen asia, että toiset sanoo, että ehdottomasti puhtaalle pellille pakkelia, toiset sanoo, että ei missään nimessä puhtaalle pellille pakkelia, mutta minä luulen, että se kestää paremmin, koska tuo kestää tuo RM40 tuon pakkeloinnin, koska se on 2K-maalia, niin minä luulen, että se tulee sillä lailla kaikista paras. Eli seuraavaksi laitaankin sitten maalailemaan nämä kaikki puhtaalla pellillä olevat kohdat ja sen jälkeen vasta sitten vetämään kittiä noihin. Tässä on semmoisen 3 viikkoa mennyt viime kuvauksesta tai viime pätkästä. Ja kun minä sen päätöksen tehin, että minä maalaan nuo ovet sillä epoksilla ennen kuin mä alan paklaamaan, niin minun täytyy käydä nuo ovet nyt sitten niin joka paikka läpi ja matata joka paikka, että se maali nyt varmasti tarttuu. Ja noissa on paljon semmoista tällä sisäpuolella pieniä koloja ja paikkoja, tiukkia mutkia, mihinkä mattaamiseen mulla nyt on oikeastaan mennyt aikaa ihan hulluna. Ja kun mä oon halunnut käydä nuo niin sanotusti kunnolla läpi, että sinne jäisi niitä kiiltäviä kohtia yhtään, niin siinä on mennyt aikaa. Toki mie en tässä tallissa nyt niin harvasti ole ollutkaan, mä aina silloin tällöin illalla aina käynyt, kun on ollut aikaa, niin hiomassa jonkun verran näitä. Ja mulla oli tarkoitus oikeastaan viime viikonloppuna jo maalata nämä ovet, mutta kävin tuossa paikallisessa sussiravintolassa hakemassa ruokaa ja söin sussia ja sain sitten siitä ruokamyrkytyksen. Ja se lauantai-päivä oikeastaan meni sitten siihen, että oksennettiin tuonne vessanpönttöön tavaraa aika reilusti. Ja seuraavakin päivä niin ei ollut voimat oikein parhaat, niin ei oikein tehnyt mieli sitten tulla edes talliin. Mutta nyt on vappu ja vappu on vietetty selvissä merkeissä, mitä nyt vähän simmaa maisteltu, mutta nyt olisi tarkoitus alkaa vihdoin ja viimein maalaamaan nuo
siihen pohjamaaliin nuo ovet, tai käymään nuo kohdat, ainakin mitkä on metallilla, niin maalata tuolla RM40. Mutta katsotaanpa, mitä me tässä nyt, tai missä asennossa nämä ovet on. Tosiaan mä oon tehnyt tämmöiset telineet näille oville, että me saan nämä roikutettua tällä pystysuunnassa. Ja voin nämä sitten maalata tavallaan varmaan näissä telineissä myös sitten väriinkin, perusväriin ja lakatakin jopa, ehkä. Mutta tämä on nyt helpompi tällä näin, kun mä oon laittanut nämä pystyyn, niin muutenkin käydä läpi nämä, ja oikeastaan ei ole jää mitään muuta kohtia kuin nämä, missä nämä nyt roikkuu, niin sillä vähän maalaamatta, tai sinne voi olla, että sinne jääpi pienet kohdat maalaamatta, mutta se nyt ei haittaa, niissä on maalia, niissä ei ole paljasta pintaa noissa kohdissa. Ja itse asiassa nyt, kun kelitkin alkaa sallimaan olla tuolla ulkona, ja näitä pystyy jo ulkona hiomaan, ei tarvitse täällä sisällä sitten pöllyytellä sen pakkelipölyn kanssa, niin ehkä siinäkin on ihan hyvä pointti, vaikka tässä nyt on kestänytkin ihan helvetin kauan aikaa. Mutta eipä siinä, minä alan maalailla. Ovet olisi nyt maalattu, niistä tuli paljon paremman näköiset, nyt ne on tuossa niin sanotussa pohjamaalissakin, niin ne on paljon tasaisemmat, miltä ne vaikutti silloin ennen tuota maalausta. Tässäkään ei ihan hirveästi, ettei se näy enää semmoisia kauheita, mitä jälkiä. Tietenkin tuossa nyt peilaakin, tuosta näkee, että mistä on hiottu, mutta kaikki tuommoisetkin, niin ei nuille tarvitse tehdä varmaan ole juuri mitään. Tuolla nyt on muutama tuommoinen kohta, niin kuin tuossakin. Mitäpä saa tähän kameraan, niin se peilaa aika hyvin. Mutta me luulen, että nuokin katoaa pelkällä hiontavärillä vaan. Mutta nämä alaosathan, niin näihin on se armoton pakkilointi seuraavaksi sitten luvassa. Oho, tuo seppasi. Te näkeekö tästä? Tästä ei hirveästi näe. Mutta niissä on ne ruostekuopat, niin ne täytyy laittaa. Sitten oli muutama semmonen selvä. Tuossakin näkyy tuommoinen oikein kuoppa, niin täytyy nuo nyt käydä pakkelilla läpi sitten. Mutta ei siinä, minä alan nyt pakkeloimaan näitä tässä muutaman päivän varmaan kestää, että minä saan nämä siihen kuntoon, että minä pystyn näihin hiontaväriin alkaa tunkemaan. Hiontapakkelointi on nyt suoritettu ja minä osa näistä paikoista jo voi tekemään 3 kertaan ja vieläkään ei varmaan ole ihan semmoiset, niin kuin niiden pitäisi olla. Mutta minä nyt kokeilen vettää näihin paikkoihin, mitkä on läpi mennyt, niin RM40 vielä, ja se tasoittaa kuitenkin vähän sen hiomaan joka tapauksessa, että minä saan siitä sen kiilon pois, että se hiontaväri tarttuu niihin kunnolla. Osa näistä meni minun mielestä jo pelkästään silläkin, eli tässäkin oli semmoinen kohta, että siinä oli semmoinen maalin kerroksen verran semmoista pykälää, niin se lähti pelkästään sillä, että minä hioin vain tasaisemmaksi RM40 pintaa tuosta. Eli minä luotan nyt siihen, että myös se pikkusen täyttää tätä, kun se on aika paksua maalia. Ja mitä tähän alaosaan tulee, niin täällä oli tuommoisia pattejakin olemassa, ja minä luulen, että nuo on ollut tehtaalta asti, koska ei tuo nyt oikein, minä uskon, että tuolta kukkaan tuolta sisäpuolelta on tänne käsin painanut millään. Voihan se olla, että siihen on osunut joku, mutta kyllä minä luulen, että se on ollut tehtaalta asti. Nämä nyt ei luultavasti aiheuta mitään kauheata ongelmaa. Niihin tulee semmoista valon taittoa, mutta kun niissä ei ole terävää mitään, niin minä annan olla. En minä noista ihan suoria nyt jaksa lakaa värkkäämään. Ei ehkä ole jenkkiauto tunnelmia näissä kuitenkaan näissä vehkeissä, eli että joka pelti pitäisi olla ihan täysin suora, mutta sen näkee sitten, minkälainen se tulee. Tämä toinen kuskinovi, niin tässä minä koitin vähän oikaista tuosta kohdasta, niin sen takia siinä on isompi pakkelimääräkin pakkelia tuossa, mutta se nyt on mitä on. Toivottavasti se nyt ei kovin paljon peilaa sitten tuolta. Nämä kohdat, mikä täällä on, missä on ruoste syönyt, niin minä luulen, että minä saan nuo tuolla fillerillä käytyä läpi,
Eli että me saan niistä suorat sillä lailla, koska noihin pakkeli ei enää tartu. Ja sitten tämä takalunkka, niin tämäkin on vähän semmoinen arvotus vielä. Tämän kuopan mie sain suht koht hyvin. Älä koske sormilla. No mie pyyhin nämä kuitenkin vielä rasvanpoistolla. Niin toi on nyt semmoinen suht koht hyvä. Tuossa nyt ei tunnu enää kuoppaa eikä pattia, mutta tämä on pikkusen semmoinen arvotus, että onko tässä vielä patti vai ei. Tai kuoppa. Mutta minä luulen, että se on aika hyvä. Ei se ainakaan niin tunnu näin. Sitten tämä on hankala hioa suoraksi, koska tämä on tällä lailla näin käsin kaarella koko matkalta. Ja sitten se jotenkin taittuu tästäkin vielä niin tuonne noin käsin. Mutta sen nyt näkee, kun minä lyön siihen se RM40, että kuinka paljon se peilaa siitä. Ja saanko minä sen sitten sillä hionta pohjamaalilla jotenkin vielä tasoitettua jotenkin tasaisemmaksi. Ja tosiaan kaikki me on käynyt nämä sisäpuolet nyt läpi tuolla ihan karhun kielellä vaan, niin otin sen kiillon vielä pois sitä RM40, että se varmasti tarttuu tuo hiontaväri siihen nyt sitten. Ja tosiaan nämä kohdat on nyt kans laitettu, mistä on tuo seam sealeri rikottu, kun siellä oli ruostetta. Mutta ei siinä, minä maalaan en kuvaa, mutta katsotaan sitten vaikka siinä vaiheessa, kun me ollaan siinä pisteessä, että tämä pystyy alkamaan maalaamaan sillä hiontapohjamaalilla. Vaimoke sanoi mulle, että heitä tuo lasten keinu roskiin, mikä on tuolla pihalla ollut, niin siitäpä se idea sitten lähtikin. Ja mie tekasin näille oville tämmöisen telineen, että minä saan saranoista ne kiinni tähän. Ja ne on helpompi maalata. Ne oli itse asiassa vähän huono, kun ne oli tässä katosta roikku niiden puitteen varassa, niin sitten ne puut esti niin paljon sitä maalausta, että niitä oli hankala maalata, että ne olisi ollut hankala saada kokonaan maaliin tavallaan yhdellä kertaa, niin nyt ne on tällä saranoista kiinni tuosta. Noin, niin nyt niitä pystyy hyvin maalaamaan ja periaatteessa on aivan niin kuin autossa kiinni nuo ovet. Takalunkka on tosiaan roikkuu siinä ja katsoo nyt, että kuinka paljon se ottaa tuota maalia tuosta, tai maalinpölyä, kun näitä maalailee, että onko se huonossa paikassa, mutta minä nyt sen näin, kun me ollaan maalaamaan tuohon hiontavärriin. Mutta eipä siinä. Seuraavaksi rasvan poisto vielä, ja kun mä oon niitä sormin siis käsin käsitellyt, niin rasvan poisto ja sen jälkeen hiontaväripintaa. Näköjään sitä pölyä tulee tänne ei maalaa mun puolellekin, vaikka tuossa on nuo muovitonki. Mutta nyt on maalattu ja ihan hyvä tuli. Ollaan positiivisella mielellä vielä tässä vaiheessa, tai optimistisella mielellä, että noista rovista tulisi hyvät ja ylipäätään tuosta maalauksesta tulisi hyvä. Näyttää ihan sillä suht koht, ettei senkaan tällä lailla tuolla hientomaalissa näy mitään ihmeellistä. Siis semmoista isompaa ryppyä tai kuoppaa. Me tuolla lampullakin koettiin katsoa tällä näin, niin aika hyvältä se vaikutti. Tuolla näkyy, että tuolla ovessa on pikkuinen semmoinen, näkyy vielä pakkelin jälki, että se pitää tasoittaa, mutta esimerkiksi niin tässä oli semmoinen pakkelin jälki, niin löin siihen vielä kerroksen päälle tuossa, niin se kyllä häipyi siitä, että katsotaan nyt, mitä tästä tulee. Mutta seuraavaksi vähän jotakin varmaan muuta kuin tätä autoa ja näitä maalaushommia, mutta katsotaan sitä sitten seuraavaksi. Tältä kertaa sanotaan morjens!